on nää liikematkat aika nasta. Teki sauna aika hyvä. Erittäin jees. Arvoin, että voidaan se funtsi, kun mulla on sama juttu. Joku. No niin, mitäs täällä on? Nyt otetaan ihan rauhallisesti vaan. Mitä? Kaltapuoli ylös. Meillä on saunavuoro tässä käynnissä. Me ollaan Tervasaaren kesäteatteri ja nyt alkaa näytös. Aha. Otatte ihan rauhallisesti vaan. Missä on kangas pakkani? Hei Sally Spectra. On... Muistatko minua? Olen Erik Forrester. Erik Forrester. Kilpailevan yritykseni kangaspakkafirmailija. Kyllä. Miksi? Missähän minun kangaspakkani ovat? En tiedä yhtään. Nyt! Näytä ilmeesi! Näytät aika luisevalta. Nyt muuten! Täällä minäpä kaivan jätimatitkini, niin katsotaan kuka on ollut kangaspakallani. Kyllä Sally Spectrallakin luonnetta löytyy, jos tarve vaatii. Oi hyvä jumala. Nyt tuli tuonon tie. Voi, eihän minulla ole enää yhtään kilpailijaa. Kenen kanssa Sally Spectra nyt jakaa murheen kryynit kaikki pakat kankaineen? Tviu. Meni sitten ampumaan Forresterin Erikin. Sen tein. Se ei käy. Nyt lähdet lusimaan. Saanko ensin heittää jatimatikkini lampeen? Saat. Ja nyt lähdetään. Väliaika! Kahvia ja pullo!